Viime vuonna saatiin valmiiksi tänne valmistelumateriaali viime vuoden kevätpuolella. Se pantiin julkisesti nähtäville. Sitä pyydettiin mielipiteitä ja kannanottoja. Ne on saatu. Ja niiden pohjalta on jatkettu suunnittelua. Eli tässä takana on nyt nämä kaikki 5 vaihtoehtoa, joista tämä suuremmassa koossa on tämä yleiskaavaluonnos B, mitä ehdotetaan jatkon pohjaksi. Ja ne muut on sitten samalla tavalla esitetty. Tämä A on se viimevuotinen. Tämä C on luontojärjestöjen teettämä varjokaava. Ja D on tällainen, mikä pohjautuu enemmän raitiovaunuratkaisuun kuin nämä muut. Ja myös maankäytön osalta se on erilainen tämä kaupunkirakenne. Ja sitten E on tämmöinen vaihtoehto, missä on rooli myös paikallisjunalla Helsingistä itään. Tässä vaihtoehdossa A, siellä oli 2 metroasemaa Vantaalla, tässä Kehä kolmosen molemmin puolin. Ja siinä tämä Länninmäinen on otettu pois ja vastaavasti sitä metroraidetta sitten oikastu niin, että tullaan tänne Kehä kolmosen ja Uuden Porvoontien Itäväylän jatkeen kohdalle. Siinä on ensimmäinen metroasema. Ja sitten jatketaan Helsingin puolelle Salmenkallion, Östersundomiin, Sakarimäkeen ja Maiviikkiin. Tämä yhden metroaseman poistaminen Vantaan länsiosista on muuttanut näitä rakentamisalueita myös aika oleellisesti. Tässä vaihtoehdossa B on lisäksi sitten osoitettu Jokeri ykköselle, joka on siis pikaraitiotelinä Westendistä, jatke Itäväylän jatketta pitkin ja sitten Uutta Porvoontietä pitkin moottoritien yli tänne Sipoonkorven reunaan. Ja lisäksi on otettu tuolta lentokentän suunnasta ja Kehä kolmosen viertä pitkin tämmöinen Jokeri kolmosen linja, joka menee sitten tänne Vuosaaren satamaan. Suuri osa työpaikoista on täällä sekoittuneen kaupunkirakenteen lomassa näillä erivärisillä punaisilla rakentamisalueilla. Myös tällä tehokkaammin rakennetulla ehkä vähemmän tehokkailla. Tämä keltainen on semmoista työpaikka-aluetta, jossa korttelirakenne on semmoinen, missä on suuria hallimaisia rakennuksia, niin kuin Vaaralan tehtaat tai venetelakka täällä Karhusaaressa tai tulevia tämmöisiä venetelakka-alueita, ehkä tilaa vievän kaupan alueita ja niin edelleen. Niitä on tullut lisää siihen A nähden huomattavan paljon. Sitten tätä harmaata, joka on kunnallisteknistä aluetta, muun muassa jätevoimala täällä Longmossabergetissä, niin sitä on tässä Porvoon moottoritien varressa lähes koko matkaltaan. Tätä jätevoimalaa seuraa aurinkovoimala, jonka pituus on noin 3,5 kilometriä tässä moottoriväylän pohjoispuolella. Sitten ne on tullut tällaisia merkintöjä kuin erityissuunnittelulle 1 ja 2. Ja ne kuvaa tämmöisiä keskeisiä paikkoja, missä on suuri liikenteen intensiteetti, jotka vaatii tämmöistä yhteissuunnittelua myös valtion elinten kanssa, mutta missä on suuri potentiaali palveluiden ja yleensä rakentamisen suhteen. Tässä B:ssä on sitten näiltä punaisilta alueilta suurin piirtein 100 hehtaaria vähennetty ja sitten muutettu niiden rajausten paikkaa. Joten nämä tämmöiset niin sanotut ekologiset käytävät on sitten leveämpiä. Käydyssä tämmöisessä dialogissa työpajassa eräs keino oli tämän luonnonarvojen säilyttämiseksi se, että palautetaan sitä vesipintaa sekä linnuston olosuhteiden että sitten myös veden laadun parantamiseksi. Ja sitten tavallaan seuraa nyt se, että ne mitä siellä alueella oli saaria 150-200 vuotta sitten, niin tulisi uudestaan saariksi. Eli täällä on osoitettu läpimeneviä vesialueita kaikkiin niihin paikkoihin, mitkä nyt on sitten umpeen mennyt. Ja tähän otettiin mukaan Graanön saari siitä syystä, että se hoitaa sitä merellisen virkistyksen. Ja silloin siihen liittyy näitä metsäisiä alueita, merellisiä alueita ja suuri venetelakka. Tavallaan se hinta sitten sen käytölle on se, että sinne on sujuva yhteys, eli tässä luonnoksessa on silta tästä Ribbingöstä tänne Graanööseen. Sittenhän on tullut lisäksi tämmöisiä kaavamerkintöjä, jotka kuvaa lähipalvelukeskuksia. Ne tarkoittaa lähikauppoja ja sitten lähijulkisia palveluja. Eli tässä uskotaan siihen, että myös tulevaisuudessa meillä olisi asumisen ja muun toiminnan lähellä myös näitä palveluita. Ja ne on tämmöisiä oranssinvärisiä neliöitä. Ja ne on täällä tästä metrolinjasta ja pääkadusta sivussa olevia paikallisia tämmöisiä niin kuin pieniä keskuksia.